Tervetuloa Sydänliiton verkkoluennolle. Teemana on Lopeta laihdutus, löydä oma tapasi syödä hyvin. Tämä luento tullaan taltioimaan ja se löytyy sitten myöhemmin tuolta Sydänliiton YouTube-kanavalta. Meillä on noin tunti tässä aikaa. Mun nimi on Tuija Pusa, mä toimin ravitsemusasiantuntijana täällä Sydänliitossa. Ja mun nimi on Kati Kuisma ja mä toimin myöskin ravitsemusasiantuntijana täällä Sydänliitossa. Meillä on mukana tässä myös sitten Lyyra Simpura, joka on meidän harjoittelija, ravitsemustieteen opiskelija, ja hän vastaa teille siellä chatissa sitten kysymyksiin, jos te niitä haluatte esittää. Eli siinä ruudun oikealla puolelta löytyy tämmöinen keskusteluosio, jonne voitte esittää kysymyksiä tai kommentteja, ja Lyyra saattaa vastata niihin, ja me otetaan sitten ihan mahdollisuuksien mukaan niitä myös tähän esitykseen, ja viimeistään esityksen aikana tai sitten siellä lopussa tullaan nostamaan niitä sitten tähän mukaan. Laihdutushan ja painonhallinta on tämmöinen ikuisuuskysymys, ja paljon näkyvillä mediassa ja kahvipöytäkeskusteluissa. Ja esillä on paljon ristiriitaista tietoa, monenlaisia mielipiteitä, ehkä näkökulmia ja hämmentäviä asioita. Meidän tavoitteena on tällä luennolla antaa teille luotettavaa tietoa tästä aiheesta, ihan käytännön vinkkejä ja ideoita pohdittavaksi omasta syömisestä niin, että jokainen voi syödä hyvin ja löytää siihen keinoja ja nimenomaan kohti pysyvää, onnistunutta painonhallintaa. Eli lähdetään tämmöistä tutkailumatkalle omaan itseen, omiin tottumuksiin ja painonhallintaan. Ja tässä näkyykin sitten, mitä me tässä luennon aikana, tunnin aikana tullaan käsittelemään. Kun me kerran sanotaan, että lopeta laihdutus, niin mitä sitten laihduttamisen tilalle? Ja mitä on sitten se onnistunut pysyvä painonhallinta, minkälaisia asioita on hyvä ottaa huomioon, että siihen päästään? Sitten me käydään läpi vielä, mitä on syömisen hallinta ja minkälainen on suhde syömiseen tai ruokaan. Nämä vaikuttaa kaikki siihen tulevaisuuteen ja syömiseen ja omaan pysyvään painohallintaan. Sitten mennään aika yksityiskohtaisesti läpi syömisen erilaisia keinoja kohti pysyvää painonhallintaa ja syömisen hallintaa. Tullaan myös tarkastelemaan mielitekoja, makeanhimoa, napostelua, mikä on varmasti aika monella sellainen asia, joka pohdituttaa. Ja sitten jos siellä tulee vastaan, että haluaisi muuttaa ruokatottumuksissaan jotain, niin miten se sitten kannattaa tehdä, mitkä on ne pienet askeleet ja mitä on hyvä tietää siitä. Ja sitten lopuksi vielä kysymyksiä. Mutta aloitetaan sitten. Lähdetään ensin liikkeelle tästä lopeta kuurit ja laihduttelu. Ja tarkoituksena on juuri, että se lukee laihduttelu sen takia, että meillä useilla on sellainen taipumus, että sitten se lähtee semmoiseen jojo-kierteeseen, eli me pudotetaan painoa ja sitten se hetken päästä saattaa tulla takaisin. Minkä takia se sitten on haitallista, mennään siihen tarkemmin, mutta se hyvin harvoin johtaa sitten siihen pysyviin elintapojen ja muutoksiin, kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Siinä tulee erilaisia tunteita ja ehkä voi vähän vääristyä se mielikuva itsestäkin, että millaisiin asioihin mä pystyn ja missä mä onnistun. Ja se pysyvä painonhallinta jää sitten, voi jäädä vaan haaveeksi siellä laihdutuskuurien joukossa. Ja tässä on vähän kysymysmerkillä, että mitä se laihdutus on, mitä me siitä yleensä ajatellaan. Ja siinä ehkä usein keskiössä on se paino ja nimenomaan se painokeskeisyys. Siinä saattaa olla tämmöistä kontrolloivaa otetta, sääntöjä, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä, mitä saa syödä, mitä ei saa syödä. Jaetaan ruokia tiukasti ehkä terveellisiin, epäterveellisiin, painonhallinnan kannalta hyviin tai huonoihin. On kieltäytymistä ja se ehkä saattaa niin kuin perustua sellaiseen rajoittamiseen enemmän kuin esimerkiksi siihen, että elämään tulee niitä miellyttäviä muutoksia lisää. Jos mennään hyvin pienellä ruokamäärällä, niin se voi tarkoittaa sitä, että on nälkä usein ja se voi sitten taas keholle aiheuttaa erilaisen vähän semmoisen poikkeustilan, että se nälän hallinta ja sen fysiologia muuttuu. Ja sitten onko ne kuurit usein sitten siihen itsekuriin perustuvia, eli siihen tahdonvoimalla mennään. Ja näin tammikuussa moni haluaisi aloittaa taas uuden elämän ja sitä kautta jotenkin siihen uudesta innostoa ja siinä on paljon hyvää, mutta että sitten se sisu ja tahdonvoima jaksaa kannatella meitä ehkä vaan hetken aikaa, mitkä olisi sellaisia, minkä kanssa loppuelämän pystyy olemaan ja tykkää tehdä niitä asioita, miten se arki tulee itselle miellyttäväksi.
Ja usein siihen laihdutukseen liittyy se, että ne tavoitteet on nimenomaan sitä onnistumista määrittää, onko ne kilot pudonnut vai ei. Eli tavallaan sillä matkalla siinä välissä ei sit olisikaan merkitystä, vaan se tavoite on asetettu jonnekin kauas sinne johonkin unelmakiloihin. No, niitä ei-toivottuja seurauksia, mitä sillä laihdutuksella saattaa olla, niin ihan tutkimusten mukaankin tiedetään, että se itse asiassa laihdutusyritykset ja laihdutuskuurit lisää riskiä lihoa. Eli ne pudotetut kilot tulee korkojen kerran takaisin. Kehon koostumus huononee, eli siinä usein sitten lihasmassa korvautuu sen jälkeen, kun on ensin laihdutettu, putoo lihasmassa ja sitten se korvautuukin rasvakudoksella. Eli tavallaan se kehon koostumus ei itse asiassa paranekaan, vaan pitkän ajan seurannassa se voi huonontua. No, tämä jatkuva ehkä nälässä oleminen, jos mennään hyvin pienellä ruokamäärällä suhteessa kulutukseen, niin aiheuttaa sit sitä, että se nälän säätelysysteemi vähän häiriintyy ja voi kertyä tällaista nälkävelkaa. Eli se ei tarkoita, että olisi aina taustalla välttämättä edes kovin rajua painon pudotusta. Se voi kertyä ihan sillä, että me mennään pitkän aikaa liian pienellä määrällä energiaa, jolloin sitten jossain kohtaa se voi, elimistö alkaakin toiseen suuntaan haluaa tehdä töitä, eli se sitten voi ahmimisena esimerkiksi näkyä. Ja laihduttaminen, laihdutuskuurit usein häiritsee meidän syömiskäyttäytymistä siten, miten me suhtaudutaan ruokaan, me tarkkaillaan ruokaa tosi paljon siinä, jos on varsinkin näitä, että hyviä, huonoja, ei saa syödä, pitää syödä, nyt pitäisi syödä tätä, niin silloin sitten tavallaan se syömiskäyttäytyminen ei ole kauhean joustavaa välttämättä, siitä voi puuttua rentous, se on ulko-ohjautuvaa ja me kuitenkin syödään joka päivä ja meidän pitää syödä eläkseen, niin siinäkin tulee tämmöinen ehkä syömiskäyttäytymiseen liittyvä kierre. Ja yksi tosi iso asia on siinä se, että sit jos ne kuurit on tiukkoja ja ne ei onnistu, niin tulee jatkuvia epäonnistumisen tunteita ja kokemuksia. Ja se altistaa meitä sitten niille vahingollisille ajatusmalleille siitä, että mihin me pystytään, millainen mä olen ihmisenä, minkälainen syöjä mä olen, millainen liikkuja mä olen, millaisissa asioissa mä voin onnistua, mihin mun kehoni pystyy, millaisiin asioihin. Ja niiden ajatusmallien purkamista sitten tarvitaan tässä pysyvässä painonhallinnassa. Kehon kuva, ruokasuhde, oma liikuntasuhde, ne voi vääristyä just tämän jatkuvan laihduttamisen taikka silloin tällöin toistuvan laihdutuskuurien myötä. Eli aika monenlaisissa asioissa liikutaan tässä painonhallinnan ja kanssa. Miksi pitäisi lopettaa laihduttaminen, niin kuin meidän otsikkokin oli puoliksi laitettu. No, tämä on sitten se kysymys, mikä usein esitetään, mutta eikö siitä laihduttamisesta nyt ole terveydelle hyötyä? Erityisesti jos on ylipainoa, niin eikö siitä ole silloin terveyshyötyä? Eikö ylipaino ole terveysriski? Näihin kysymyksiin aina sitten törmätään ja niitä on tässä toki vuosien kautta. Me tiedetään, että kyllä, ylipaino on terveysriski monille sairauksille. Mutta nykyään me myös tiedetään, että sitä painonhallintaa ei pidä toteuttaa keinolla millä hyvänsä. Eli se tarkoitus ei nyt pyhitä niitä keinoja, vaan sen just sen meidän kehon, ruokasuhteen, liikuntasuhteen ja oman mielen hyvinvointi pitää olla siinä ensisijalla. Ihan lihavuuden käypähoitosuosituksessakin todetaan, että sen tavoitteena on nimenomaan myönteiset pysyvät muutokset ja sitten niiden myönteisten muutosten elintapamuutosten kautta mahdollisesti riittävä painon pudotus tai laihtuminen. Vähintään 5% tai nykypainon ylläpito, niin ne tuottaa jo sit sitä pysyvämpää tulosta. Ja sitten näistä nykytutkimuksista me tiedetään myös, että sellaiset henkilöt, kun on tutkittu, että ketkä onnistuu pitkällä aikavälillä siinä painonhallinnassa, niin ne on itse asiassa sellaisia, joilla on säännöllinen syömisrytmi ja he eivät laihduta. Eli näiden kautta sit oikeastaan se nykyymmärrys on tullut siihen pisteeseen, että semmoinen laihdutuskuurit on oikeastaan menneisyyttä ja nykyisyyttä on sitten lähteä enemmän tekemään niitä myönteisiä hyvinvointitekoja päivittäin, joilla sitten pyritään siihen, että saadaan pitkällä aikavälillä muutosta. Se vaatii malttia,
ja se vaatii omien ajatusten työstämistä ja helppoa se ei aina sen takia ole, mutta tulos voi olla pitkällä tähtäimellä hyvä. Ja tässä nyt perusteltiin, että oikeastaan laihdutus ei sovi kenellekään, vaan on niitä myönteisiä muutoksia, mutta ehdoton ei. Se on erityisesti ikääntyneille, eli siellä on sitten nämä BMI-tavoitteet on korkeammat ihan normaalipainon suhteen. Lapset erityisesti, lapset ja nuoret. Jos on yhtään sairastanut syömishäiriöitä tai on tällaista käyttäytymistä, joka on ehkä vähän siihen suuntaan, häiriintynyttä syömiskäyttäytymistä taikka sinne vähenemään, niin ehdottomasti ei saa laihduttaa. Siihen jojokierteen ja tunnesyömisen katkaisuun suositellaan, että ei laihduteta. Ja sitten meillä on valtava määrä normaalipainoisiakin ihmisiä, jotka ehkä ulkonäkösyistä tai siitä, että aikaisemmin on painanut vähän vähemmän nuoruudessansa, niin me tavoitellaan matalempaa painoa, vaikka me ollaan normaalipainon rajoissa. Ja erityisesti heille taas sitten just se ennustaa sitä painon nousua pitkällä tähtäimellä myöskin. Eli mennään kohti sellaista armollista myönteisyyden kautta. Se on ehkä se nykyisten painonhallinnan tuulet. Hyvän näkeminen, puhutaan siitä vielä lisää omien ajatusten työstämisestä. Ja ehkä se voisi vähän kiteyttää, että se elämä on tässä ja nyt, ja meillä jokaisella on mahdollisuus toimia oman hyvinvoinnin eteen jo nyt. Ei vasta sitten, kun olen 10 kiloa hoikistunut, ei vasta sitten, kun olen tehnyt sitä tai tätä. Eli on mahdollisuus tehdä jokaiselle. Tähdätään siihen oman näköiseen hyvään arkeen. Ja niin omat voimavarat huomioidaan, niin se mielen ja kehon hyvinvointi. Eli tavoitteena on onnistunut painon hallinta ja me ajatellaan näin, että se lähtee siitä, että löydetään keinoja pitää itsestä huolta. Kaikin tavoin, monin tavoin. Ja Kati tuossa mainitsikin, että painoja on niin monenlaisia ja meidän ei oikeastaan kannata lähteä miettimään edes sitä, että me lähdettäisiin sitä nuoruuden painoa havittelemaan, koska se ei ole oikeastaan realistista, jos ollaan työikäisiä ja vähän ikääntyneempiä. Eli puhutaan tämmöistä hyvinvointipainosta ja ajatuksena on, että se on paino, johon keho hakeutuu itse, kun syöminen ja lepo ja aktiivisuus ja oikeastaan niin kuin kaikki tämmöinen elämä ovat tasapainossa. Ja se ei välttämättä todellakaan ole sama paino, mitä on näiden painoindeksitaulukoiden mukaan semmoinen normaali paino, tai mikä olisi se oma ajateltu ihannepaino, paljonko haluaisi painaa, vaan se on semmoinen paino, missä tuntuu, että voi keskittyä ihan muihin asioihin kuin siihen painon tarkkailuun, voi keskittyä ihan itse siihen elämään, itsensä hemmotteluun toisaalta ja hyvään sisältöön omassa elämässä. Ja täydellistä tavallaan tässä ei tarvitse kenenkään olla. Tämä on tämmöistä joustavaa ja ehkä tulee hyväksyäkin se, että se ei aina ole semmoinen ihan tasan tarkkaan juuri tietty kilomäärä, vaan se on tämmöistä pientä taiteilua, tasapainoilua tämän asian kanssa. Eli haetaan semmoista sopivaa, hyvää oloa kokonaisuutena. Seuraavaan diamaan onkin sitten koonnut sellaisia teemoja erilaisista kirjallisuudesta tai tutkimuksista, mitä tiedetään, että mitkä on niitä onnistuneen painonhallinnan elementtejä. Me tässä tullaan keskittymään erityisesti tähän syömiseen, mutta joihinkin muihinkin asioihin, jotka tässä taustalla on. Mutta tässä on koottuna muutamia tämmöisiä teemoja. Eli lähdetään niistä riittävistä voimavaroista. Me ajatellaan näin, että asioita ei tarvitse olla niin, että meillä on ne voimavarat on kaikki ensin hanskassa ja sitten lähdetään vasta miettimään niitä painoon liittyviä asioita. Vaan oikeastaan me ajatellaan näin, että ne painoon liittyvät asiatkin voivat tuoda lisää voimavaroja. Esimerkiksi tuo Katin mainitsema säännöllinen syöminen, niin sehän voi auttaa jaksamaan arjessa paremmin ja tuomaan energisyyttä ja virkeyttä sinne omaan arkeen. Tai sitten se, että nukkuu riittävästi tai liikkuu sopivasti, niin sekin tuo lisää voimavaroja. Mutta se, että jos on haasteellinen elämäntilanne, niin silloin ei kannata lähteä miettimään ainakaan kovin haastavia voimia vieviä asioita painohallinnan suhteen. Kehotyytyväisyys. Jokaisen kehossa on jotain hyviä asioita, jotain toimivia asioita. Niiden hoksaaminen ja löytäminen on tärkeää. Kati avaa tätäkin vähän myöhemmin. Pystyvyyden tunne, eli se, että on mahdollista tehdä jotain muutoksia. Voin onnistua. Se on jo peruslähtökohta siitä, että ajattelee, että se on mahdollista myös minulle. Elämäntavat, elintavat, hyvinvointia tukevat elintavat. Tähän oikeastaan painohallinnan näkökulmasta liittyy
syöminen, mutta myös erityisesti uni. Riittävä uni, riittävä lepo on erityisesti tämän, myös tämän syömisen ja jaksamisen peruslähtökohta. Mukaan voi liittää myös liikkumisen. Liikkuminen omalla sopivalla tavalla itselle mieluisalla tavalla on erittäin tärkeää, mutta sitten myös stressinhallinta ja tämmöinen mutkaton elämä siinä mielessä auttaa tässä kaikissa. Paino ei lähde sillä liikkeelle tai muuttumaan, että ajattelee sitä, vaan se, että se vaatii aina toimintaa, se vaatii aina tekoja ja nämä elintavat on sitten se keino siihen. Ja sitten jos löytää semmoisia keinoja lähteä miettimään, että mitä muuttaisin näissä mun omissa tottumuksissa, niin ymmärtää se, että tämä muutosprosessikin on oppimista, se on oppimisprosessi, se vaatii aikaa, pitää antaa itselleen vähän aikaa opetella ja malttia siihen, että kaikki ei tapahdu hetkessä ja kaikki oppiminen vaatii semmoista perehtymistä ja armollisuutta itselle. Ja sitten vielä viimeisenä, ei varmastikaan ylipäätään viimeisenä kaikkia muitakin asioita on, mutta tässä mainittuna, niin läheisten tuki, se, että on joku, jonka kanssa keskustella asiasta, jakaa niitä kokemuksia, ajatuksia, se on tärkeä. Se voi olla läheinen, se voi olla perheenjäsen, puoliso, se voi olla ystävä, se voi olla jopa ammattilainen, kunhan löytyy joku, jonka kanssa miettiä niitä asioita. Mutta Kati lähtee liikkeelle tästä kehotyytyväisyydestä, eikö vaan? Joo, mä mietin, että otanko tästä, kun puhuttiin vielä unesta, niin tähän oli kysymys, että miten suuri merkitys hyvällä unella ja sen määrällä on painonhallinnassa. Ja siihen oikeastaan voisi sanoa, että tosi iso merkitys. Me tiedetään, että vähäinen nukkuminen, se lisää esimerkiksi tällaista alttiutta just tähän naposteluun, mielitekojen valtaan. Väsyneenä on vaikeampi pitää kiinni siitä hyvästä syömisestä, se voi aiheuttaa just näitä makean mielitekoja, joista sitten tuolla myöhemmin puhutaan niiden hallinnasta, mutta ja yleisesti ottaen me tiedetään, että kun on väsynyt tai nukkuu tosi huonosti, niin se voi nostaa stressihormonitasoja ja muuta, eli semmoinen, se tekee kaikesta aina vähän vaikeampaa, jos nukkuu, ja se tekee myös siitä syömisestä, sen lisäksi, että sillä on myös näitä fysiologisia niin, se vaikuttaa sillä lailla, että se lisää tätä nälkähormonin eritystä, ja se vähentää taas kylläisyyshormonin eritystä, että sillä on suora yhteys siihen ihan syömisen säätelyyn ja nälkäkylläisyyden säätelyyn. Kyllä. Sen tuolta nappasin, mutta jatketaan sitten tästä kehosta, ja tuossa oli tuo kehotyytyväisyys, kehopositiivisuus, kehomyönteisyys, kehorauha. Niitä olisi niin kuin sanoja tähän kohtaan paljon laitettavaksi, mutta me puhutaan tässä nyt siitä yksilön omasta näkökulmasta, jonka taustalla totta kai vaikuttaa se, että meillä on ehkä täällä länsimaissa kulttuurellisesti sellainen ilmiö, että me ihannoidaan hoikkuutta. Ja se on siellä meillä taustalla ja se lähtee hyvin nuorena se ajatusmalli liikkeelle. Ja jokaisen meidän kehossa on kuitenkin, se on arvokas ihan sellaisenaan kuin se on. Kaikki ne omine vikoineen, se on voinut aiheuttaa meille esimerkiksi pettymyksen tunteita, jos me ollaan vaikka sairastuttu johonkin sairauteen, taikka ei me olla tyytyväisiä sen ulkomuotoon tai muuta vastaavaa, mutta että se on arvokas ihan sellaisenaan ja se on meidän kanssa meidän koko elämän ajan ja siihen on niin kuin mukavampi, kun suhtautuu siihen hyvänä ja parhaana ystävänään. Eli tavallaan sen ajatusmallin purkamista, että mä pystyn hyväksymään mun oman kehoni riippumatta siitä, mikä se paino on ja se paino ei voi olla ainoa asia, joka määrittelee sitä, että olenko mä tyytyväinen mun kehooni. Ja ehkä siinä ajatuksena voi ottaa sitten sellaiseksi lähtöajatukseksi esimerkiksi sen, että voin silti toimia riippumatta siitä, mikä mun painoni esimerkiksi on tai kuinka tyytyväinen mä tänään olen tähän mun kehooni, koska ne ajatuksethan, meillä aika monella on niitä ryppyjä ja ajatusmalleja siellä taustalla, niin niiden muuttaminen kestää aikaa. Niitä tulee, niitä menee, mutta kun niitä ajatuksia oppii havainnoimaan ja ehkä kyseenalaistamaan, niin pääsee vähitellen eteenpäin. Mutta niistä huolimatta, niin mä voin silti toimia mun hyvinvointini hyväksi jo tänään. Tehdä jotain, mikä tuntuu hyvältä, jonkun, jonka mä tiedän, että tekee hyvää mun mielelle ja mun omalle keholle. Suhtautua ehkä lempeästi itseensä, helliä itseensä ja just luopua ehkä siitä sitkun ajattelusta, että voin liikkua vasta kun painan, olen laihtunut x kiloa tai painan tämän verran. Ja se ei ole aina helppoa meille puhua itsellemme kauniisti ja kannustavasti, etenkin jos meillä on niin kuin vuosikausia ollut päässä sellaisia ajatuksia ja
meidän oma mieli sanoo meille, että en pysty tähän tai en kelpaa tällaisena tai muuta. Niin, mutta sitä pystyy opettelemaan. Se on myös taito, jota voi harjoitella. Ja se voi ensin tuntua vaikeammalta, mutta kun vähitellen sitä harjoittelee, niin se kyllä sieltä sitten pikkuhiljaa lähtee tulemaan. Ja se on oikeastaan semmoinen hyvin tärkeä taustavaikuttaja sille, myös näille niin kuin syömiseen liittyville asioille, että mä hyväksyn oman kehoni, mä hyväksyn sen, että miten se vastaa mun syömisiin ja minkälainen mun nälän tunne on, ja mä opettelen tunnistamaan sieltä vaikka sitä mun nälkäkylläisyysvastetta. Mä tutustun mun kehooni sillä tavalla. Ja tähän vielä lisäisin ton psykologi Katariina Meskasen ihanan lauseen, että se on niin kuin, tässä voi pikkuhiljaa täältä, otan itseäni kädestä kiinni, en niskasta kiinni. Eli lähdetään yhdessä auttamaan omaa itseämme lempeästi kohti sitä uutta muutosta, jossa mä pystyn, mä voin toimia riippumatta siitä, mitä mä painan. No sitten toinen meillä on se kehon ja mielen hyvinvointi. Niin mielen hyvinvointi, niin se vaikuttaa ihan kaikkeen hyvinvointiin totta kai, ja myös tähän, miten jaksaa keskittyä ehkä painon hallintaan, haluaako siihen keskittyä tässä hetkessä, jos voimavarat on vähäiset. Mutta, ja jos on erityisesti vaikka masennuksen kanssa ongelmia, niin totta kai niihin pitää hakea apua ja sitä hyödyntää ja niiden kautta. Mutta sitä voi myös ajatella sitä pikkuhiljaa opetella lisään arkeensa sitä hyvää oloa, sallia itsellensä niitä hyvän olon hetkiä. Ja semmoinen itsemyötätunto, eli just se, että ottaa sitä itsensä kädestä kiinni eikä niskasta kiinni, niin ne tuo myös sit niitä voimavaroja, niin kuin Tuija tuossa onnistuneessa painonhallinnassa näytti. Yksi tapa on esimerkiksi tällaiset mindfulness-harjoitteet, jotka voi auttaa huomaan, että millaista sisäistä puhetta meille tulee, kun siinä on ajatuksia tulee mieleen harjoitusten aikana. Ja sitten ne voi auttaa myös sen vaativan mielen muuttamisessa. Sydänliitolla löytyy myöskin mindfulness-harjoituksia tuolta sydän.fi/mindfulness-osiosta voi käydä kokeilemassa. Siellä on esimerkiksi tämmöinen rentouttava kehon havainnointiharjoitus löytyy. Ja sitten se ajatus, että teen tässä hetkessä parhaani niillä voimavaroilla, mitä minulla tällä hetkellä on. Eli semmoinen riittävän hyvä suoritus. Ja se on just pois verrattuna sit sitä kuuriajattelusta, jossa pitää johonkin ulkopuolisen määrittelemään suoritukseen pystyä. Mutta tänään mä pystyin tällaiseen suoritukseen ja päivä oli tällainen. Huomenna voi olla, että jaksan saman verran, jaksan vähemmän tai jaksan enemmän tehdä näitä hyvinvointitekoja itselleni. Mutta lempeästi eteenpäin. Eli tavoitteena on nimenomaan se oman näköinen mielekäs arki sieltä, johon kuuluu sitten syömisen lisäksi, joka on tänään sitten se loppuajan aihe oikeastaan, niin siihen kuuluu, niin kuin oli puhetta näistä liikunnasta, unesta, ihmissuhteista, perheestä, oma työ kuuluu ehkä ihmisillä siihen, vapaa-aika, harrastukset. Ja niiden kaikkien sovittaminen yhteen on itse asiassa välillä aika haastava palanen, ja senpä takia ne mielekkäät muutokset sinne, että kun lähdetään jotain muuttamaan, niin niitä on nois mieluummin myönteisiä ja itselle mielekkäitä, niin ne tuo yleensä sitten sitä hyvää ja onnistuu helpommin kuin mitä sinne omaan esimerkiksi kiireiseen arkeen yrittää saada. Joo, sitten lähdetäänkin miettimään näitä asioita, että miten se löytyy, siis se oma tapa syödä hyvin. Vaikka on ylipainoa, niin se ei tarkoita sitä, että kaikki ruokavaliossa tai syömisessä olisi pielessä tai elämäntavoissa. Jokaisen ruokavaliosta löytyy jotain hyvää, joka on, tukee sitä painonhallintaa, tukee hyvinvointia, hyvää oloa. Ja niiden lisääminen on ehkä se keskeisin asia, löytää ne hyvät asiat ja lisätä niitä sitten sinne omaan syömiseen ja omaan elämään. Käyn tässä muutamia tämmöisiä keskeisiä tutkimuksissakin havaittuja asioita, jotka liitetään hyvin usein tähän onnistuneeseen pysyvään painonhallintaan. Siihen liittyy ruokavalion syömisen säännöllisyys, se on yksi erittäin keskeinen seikka.
Nälän ja kylläisyyden tunnistaminen, sitä kautta sopivat annoskoot, erityisesti kasvisten runsas käyttö, niiden lisääminen, proteiini ja kuitu, niilläkin on oma roolinsa. Sitten on tämmöinen käsite kuin matala energiatiheys, käydään läpi, mitä se tarkoittaa. Mutta sitten semmoinen tosi keskeinen asia, mitä tässä on vähän jo puhuttukin, on tämä joustava tietoinen rajoittaminen, mitä se sitten tarkoittaa käytännössä. Ja niin kuin huomaatte, niin me ei puhuta kaloreista kauhean paljon tässä tilanteessa, koska me nähdään näin, että on tosi hankala miettiä tai laskea tai analysoida sitä, että minkä verran siinä omassa syömisessä on kaloreita. Kenenkään ei tarvitse punnita annoksiaan. Kukaan ei voi tietää tasan tarkkaan, mitä niissä omissa ruuissa tai syömisistä löytyy, kuinka paljon kaloreita, vaikka olisi mitä tahansa kalorilaskentaohjelmia, puhumattakaan sitä, mitä se keho kuluttaa. Et vaikka meillä on erilaisia perusaineenvaihdunnan tai energiankulutuksen laskureita, niin me jokainen päivä on erilainen, jokainen hetki kuluttaa erilailla energiaa, niin sen takia se kalorilaskenta on oikeastaan niin kuin tuhon tuomittu asia. Sitä kautta ei kannata lähteä, vaan lähdetäänkin näiden tiettyjen elementtien kautta ja tutkaillaan niitä. Eli meillä ei ole mitään leikkaa ja liimaa diettiä, koska yleensä käy niin, että jos lähtee tämmöistä erityistä diettiä noudattamaan, sitä ehkä jaksaa noudattaa sen pari viikkoa, kolme viikkoa, ikään kuin tämmöinen honeymoon-aika. Ja sitten rupeaa tulemaan elämä vastaan, eli erilaiset tilanteet elämässä. Voi sairastua, tulee matkoja, tulee erilaisia poikkeuksia, juhlia, synttäreitä ynnä muuta. Eli meidän päivät eivät kuitenkaan ole ihan samanlaisia. Ja sen takia huomaa monesti siitäkin, kun jos on tämmöinen seurue koossa, niin aika vaikea siellä olisi lähteä noudattamaan sitä ihan tiukkaa omaa ruokavaliota. Vaan lähdetään niistä omista tottumuksista, pohditaan niitä, mikä siellä on hyvin ja mikä on ehkä semmoinen, mitä voisi miettiä vähän tarkemmin, että onko tämä juuri se, mihin minä tartun. Eli tästä tulee aivan kasa erilaisia vinkkejä. Tunnustelkaa, mikä niistä tuntuu sitten semmoiselta omimmalta, mistä voisi lähteä liikkeelle. Tässä semmoisena yhtenä keinona esittelen tämän ruokapäiväkirjan. Tämähän ei ole mikään semmoinen ehdoton autuus eikä välttämättömyys, mutta tämä monesti auttaa havaitsemaan sitä, että minkälainen se oma syöminen on. Tämä on yllättävää. Me ihmiset harvoin niin kuin analysoidaan ja tiedetään tarkkaan, vaikka luulin, että me jokainen muistetaan, mitä me syötiin eilen tai mitä me on tänään syöty, mutta sitten saattaa tulla yllätyksiä, kun sitä kirjaa ylös. Ja tässä auttaa ihan tavallinen ruutupaperi, ei tarvitse olla mitään erityislomakkeita. Syömisestä voisi vaikka kirjata ylös, milloin ja missä on syönyt, mitä ja kuinka paljon. Esimerkiksi nälän kokemuksia, katsotaan sitäkin vähän tarkemmin, minkälainen on nälän tuntemus ennen syömistä, minkälainen on sitten sen jälkeen. Tai minkälaisia tunteita tai ajatuksia liittyy siihen syömiseen ennen syömistä, syömisen aikana, syömisen jälkeen. Ja mahdollisesti voi myös tarkastella sitten tämmöisiä asioita kuin uni, liikkuminen, kenen kanssa on syönyt, minkälainen on ylipäätään päivän fiilis, oliko töissä, mikä oli tilanne ja miten harrastukset lomittu sitten siihen syömiseen. Tämä on pitkä lista ja vaatii aika paljon kärsivällisyyttä. Näitä voi merkata ylös sen mukaan, mitä haluaa, tai valita jotain näistä asioista, mitä voi vaikka seurata päivän tai pari. Ja mitään viikon ruokapäiväkirjaa ei kenenkään tarvitse alkaa pitää, vaan yksikin päivä, kun niitä havainnoi, niin riittää ehkä auttamaan ja huomaamaan, havaitsemaan sitten semmoisia keskeisiä seikkoja, niitä, mitkä siellä on hyvin, ja sitten semmoisia, mitä ehkä haluaisi vähän muuttaa. Ja kaloreita ei tarvitse sitä ruokapäiväkirjasta niin kun ruveta laskemaan. Se on ehkä just ennen kaikkea, niin kuin Tuija tuossa sanoi, niin sitä, että sieltä voi havainnoida just vaikka kasvisten määrää esimerkiksi, että oliko niitä joka aterialla tai tätä nälän kokemusta, tunteita, missä tuliko joku erityinen ajatus, minkä takia söin. Niin, eli silmämääräisyys riittää, ei tarvitse lähteä syöttämään näitä mihinkään ravintolaskentaohjelmaan. Toki sehän on mahdollista myös, että käy kokeilemassa ja katsomassa, mutta ei mitenkään välttämätön painohallinnan asioiden löytämiseksi. Mutta lähdetään ylös tai esiin alkuun siitä näistä ajatuksista ja tästä joustavuudesta ja tämmöisestä suhtautumisesta syömiseen. Ja mä ainakin tunnistan tuolta keskustelupalstoilta ja ammattilaisten puheista myös tämmöisiä kommentteja, että moni on, saattaa ajatella tällä tavalla, että saan syödä jälkiruuan, kun söin vaan salaatin pääruuaksi, että mä oon ansainnut sen jälkiruuan, kun mä oon ensin tehnyt tällä lailla. Tai repsahdin taas herkkuihin ja sen jälkeen on hirveä morkkis. Tai ajatellaan, että ei mun pitäisi, mutta. Tai yritän vältellä herkkuja, koska haluan laihtua. Tai en voi syödä enempää, koska päivän kalorit on jo täynnä. Tai että kun olen jumpannut, voin syödä hyvin munkin. Tai toisinpäin, että voi ei, nyt tuli syötyä suklaata, nyt täytyy lähteä jumppaamaan. Eli nämä ajatukset
hyvin tämmöisiä kielteisiä, negatiivisia, herättää myös tämmöisiä negatiivisia tunteita, tuntemuksia. Ja tämä on juuri tätä, mistä alussa puhuttiin, että siellä on hyvin paljon syyllisyyttä sitä omasta syömisestä, ehkä häpeän tunteita, paljon kieltolistoja, mitä ei saa tehdä, on kalorilaskentaa, on erilaisia ehtoja, ansaintalogiikkaa, on palkintoja, kun ensin tein tällään ikävästi, niin sitten saan palkita itseni vasta herkulla. Ja tämä voisi sanoa, että tämmöinen ajatuksen kierre ei välttämättä todellakaan tee kenellekään hyvää siinä painonhallinnassa ja omassa itsetuntemuksessa. Päinvastoin heikentää sitä pystyvyyden tunnetta, heikentää sitä itsetuntoa, kun aina tuntuu, että aina repsahtaa, ei koskaan pysty ja tämä on tämmöinen itsekuri, ei pelaa ja en pysty tähän. Ja usein nämä ajatukset sitten vielä saattaa ja tunteet vielä herättää toimintaa sillä lailla, että kuvataan tämmöistä laihduttamisen noidankehää. Aloitetaan laihduttaminen tiukasti, en syö aamupalaa ja tämän aamupalan väliin, koska haluan laihtua. Syönkin lounaksi vaan kevyen salaatin tai kahvin, kyllä mä sillä pärjään. Kahvia sitten välipalaksi, että nälkää saadaan piettyä vähän loitolla. Mutta sitten illalla iskeekin tosi kova nälkä, koska keho todellakin tarvitsee sitä energiaa, että syömättä ei pärjää. Ja aika usein sitten se nälkä on niin kova, että sitten tuleekin syötyä todella paljon ja tuntuu, että se nälkä ei ikinä lopu. Pitää syödä tosi paljon, herää erilaisia mielitekoja, makean himoa, syömishimoa. Sitten syödään niin paljon, että tulee sellainen paha olo ja ihan ähky. Ja sen jälkeen taas seuraa morkkis, että aloitan huomenna, kun en tänäänkään taas pystynyt. Ja huomenna taas ihan sama noidankehä jatkuu. Tästä seuraa jatkuva epäonnistumisen tunne ja tässä yritetään sitä painoa hallita sillä, että nähdään nälkää ja ollaan syömättä, mikä ei todellakaan ole sitten se pitkällä tähtäimellä oikea tapa, eikä kenenkään terveydelle ja mielenterveydelle hyväksi. Eli lähtökohtana se, että painoa hallitaan syömällä oikein, syömällä riittävästi, syömällä paremmin, ei olemalla syömättä ja välttelemällä ruokia. Ja tämä on nyt sitten se joustava, tietoinen, rajoittava syöminen, mihin me pyritään. Monesti kritisoidaan tätä joustavuutta sillä, että no sittenhän me mennään sinne hälläväliä ja millään ei ole enää mitään väliä. Saa syödä ihan mitä haluaa ja kuinka paljon vaan, mutta siitä ei tosiaankaan ole kysymys. Eikä myöskään tästä tiukasta kurista ja säätelystä, vaan sitä välimaastosta. Me pyritään siihen, että se voitaisiin syödä joustavasti. Se tilanne elää erilaisten elämäntilanteiden ja nälkätuntemuksien, kylläisyystuntemuksien ja arjen mukana. Mutta siellä on kuitenkin semmoista tietoista lievää rajoittamista. Ei tiukkaa kuria eikä hälläväliä, vaan semmoista keskivälin, keskimaaston tietoisuutta ja rajoittamista siinä syömisessä. Ja tämä on oikeastaan sitten semmoinen, voisi sanoa, että tästä löytyy sitten se mutkaton ja semmoinen rento ruokasuhde, mitä tavoitellaan. Se, että se syöminen ei ole jatkuvasti mielessä tai se, että mitä en saa syödä tai että ei ole mitään väliä, vaan siellä on semmoinen sopiva keskiväylä tähän syömiseen. Tätä voi tarkastella tämmöisen suhdejanankin avulla, tuossa äskenkin oli jana, mutta tässä on vähän tämmöinen erilainen jana. Eli mikä on se oma arvio suhtautumisesta ruokaan ja syömiseen. Tuolla vasemmalla kuvataan, joka on tämmöinen vihreä, tämä on tämmöinen liikennevaloajatus tässä, että vasemmalla on ikään kuin tasapainoinen suhde ruokaan, syön nälkään silloin kun on nälkä, syön riittävästi ja pystyn lopettamaan syömisen, kun olo on sopivan kylläinen ja haluan lopettaa syömisen. Ja ruoka on terveyden ja nautinnon lähde. Se on niin kuin normaali osa elämää. Sitten hieman huonompi tilanne on, jos se suhde ruokaan herättää ajoittaista ahdistusta, syö välillä liikaa, syö välillä liian harvoin tai tasapainoilee tosi paljon sen välillä. Nämä vaiheet on tuossa vaiheessa yleensä ohimeneviä, että palataan välillä sitten tasapainoiseenkin. Kaikilla on jonkunlaista heilumista tässä syömisessä, että mikään ei ole sitä, että kaikki olisi ihan täysin tasapainossa. Jokainen välillä jossain vaiheessa syö eri lailla, mutta se, että minkälaisen ajatuksen tai tunteen se herättää omassa syömisessä tai omassa ajatuksessa, niin se on se tärkeä pointti. Sitten tuolla oikealla aletaan olla sitten siinä tilanteessa, että suhde ruokaan herättää jatkuvaa ahdistusta, syön liikaa tai liian vähän, syömisen herättää minussa syyllisyyttä tai häpeää, tai en voi olla ajattelematta ruokaa jatkuvasti, se on koko ajan mielessä ja tuntuu, että elämä pyörii vaan syömisen ympärillä, sen mitä saa syödä tai mitä ei saa syödä. Et sitten jos nämä jatkuva ahdistus tai syyllisyys ja tai häpeä, niin silloin voidaan oikeastaan puhua vähän tämmöistä vääristyneestä syömiseen suhtautumisesta tai ehkä vähän häiriintyneestä syömiseen suhtautumisesta ja ruokasuhteesta.
Mutta tavoitteena on se, että se olisi mahdollisimman mutkaton ja rento ja tasapainoinen. Tätä voi jokainen pohtia tuolla janalla, että missä tällä hetkellä on sen suhteen. Ja hyvä ruokasuhde on tosiaan vapaa kielloista, vapaa tämmöistä palkintomentaliteetista tai vaihtokaupoista tai kalorilaskennasta tai syyllisyydestä ja rangaistuksista. Eli tavoitteena on nämä myönteiset ajatukset. Esimerkiksi jälkiruoka on osa täyspainosta ateriaa, nautin siitä, kaikkea saa syödä ja panostan erityisesti siihen kunnon ateriaan. Voin hyvin nauttia tästä herkusta, hyvällä omalla tunnolla. Herkut kuuluvat hyvään kokonaisuuteen, keskityn niistä nauttimiseen. Kuuntelen kehoni viestejä nälästä ja kylläisyydestä ja liikun, koska pidän siitä, tai sitten tulee hyvä olo. Eli ei ole vaihdantataloutta sen asian suhteen. Eli positiivisia ajatuksia. Ruoka tuo mieleen mielihyvää. Siellä on joustavuutta, siellä on sallivuutta. Saa nauttia, kuunnellaan kehon viestejä ja ollaan tavallaan suhtaudutaan positiivisesti. Saadaan ruokailoa, saadaan iloa siitä liikunnasta ja muusta tekemisestä. Eli tehdään tämmöinen ruokarauha näiden ajatusten myötä. Päästään pois näistä ajatusansoista, mitä aikaisemmin oli esillä. Ja me tiedetään ihan hyvin se, että syöminen ja ruoka on osa elämää. Meidän ruokahistoriaa, meidän suhtautumisessa ruokaan, siellä on monenlaisia erilaisia asioita taustalla. Meillä on erilaisia merkityksiä syömiselle ja ruoalle. Sosiaalisuus on yksi tärkeimpiä siellä. Halutaan syödä porukassa, nauttia yhteisestä aterioista. Nauttia yhdessä ja saada kokemuksia, ruokakokemuksia sitä kautta. Jokaisella on muistoja sieltä lapsuudesta tai nuoruudesta, mummolan ruuista tai vanhempien kotona tekemistä ruuista, herkuista ja muista. On erilaisia kokemuksia syömiseen liittyen. On erilaisia mieltymyksiä meillä jokaisella. On erilaisia arvoperusteisia perusteita, mitä halutaan valita. Joku haluaa valita enemmän lähiruokaa, joku haluaa enemmän luomua. Tai halutaan itse tehdä ruokaa tai muuta vastaavia. Ja kaikki nämä on ihan yhtä oikein. Erilaisia tottumuksia, erilaista historiaa, erilaisia tapoja, jotka on muodostuneet ajan myötä. Meillä on erilaisia elämäntilanteita. Elämän rytmi säätelee siellä paljon, mitä muuta me tehdään, kun syödään. Eli käydään töissä, harrastetaan, nähdään ystäviä, eletään perhe-elämää. Mutta erilaisia sairauksia myös taustalla, jotka vaikuttavat myös siihen meidän ruokavalintoihin ja syömiseen. Joko rajoittavasti tai sitten antaen uusia mahdollisuuksia. Erilaiset kulttuurit, perinteet ja elämänkatsomus. Eli moni asia liittyy syömiseen. Syöminen ei ole vain sellainen erillinen siilo, jota ajatellaan, että se voitaisiin korvata vaan jollakin tämmöisen leikkaan liimaa dietillä, vaan siellä on monta eri asiaa, jotka vaikuttaa siellä. Osa on tärkeämpiä toisille ja osa on sitten vähemmän tärkeitä. Näitäkin on hyvä miettiä, kun miettii sitä omaa suhtautumista syömiseen. Mut tästä me päästäänkin sitten tähän tunteiden käsittelyyn ja tunneasioihin. Ja tuossa tuli se, että tosiaan ruoka on meille paljon, paljon muutakin kuin vaan niitä kaloreita tai jotain energiaa, mitä me kulutetaan, jotta me voidaan liikkua paikasta toiseen. Ja sen takia se ruoka on meille tunneasia ja se saa olla sitä. Ja sitten välillä taas sen ei tarvitse olla sitä. Eli me voidaan suhtautua siihen ja siinä rentoon ja joustavaan syömiseen itse asiassa kuuluu se, että se ruoka ei joka kerta aiheuta meissä valtavaa tunnereaktioa, jos meillä onkin vaan siinä hetkessä kiire, että nyt on nälkä, tarvii syödä, mä oon menossa bussille kohta, nopeasti syön jotain ja se menee siinä. Ja sitten siihen kuuluu yhtä lailla se, että välistä se ruoka tuntuu aivan fantastiselta ja vesi herahtaa kielelle, kun tuoksu tulee, joku ihana ruoan tuoksu ja on nälkä. Eli siihen kuuluu se, että ruoka saa eri merkityksiä. Ja joskus se on sitten meille vaan semmoinen, että no niin, tankataan nyt tästä, että päästään nopeasti eteenpäin. Ja meistä jokainen syö joskus, niin kuin Tuijakin tuossa äsken sanoi, että se kuuluu siihen elämään. Me joskus kaikki hemmotellaan itseämme, joskus palkitaan kaikki itseämme ruoalla. Ja se on ihan ok silloin, kun siihen liittyy nimenomaan sen seuralaisena on ne myönteiset tunteet. Siinä on se ilo, siinä on se mielihyvä, siinä on se nautinto siitä hetkestä. Mutta sitten jos siihen alkaa tuppaantua seuraksi niitä negatiivisia tunteita, syyllisyyttä, pettymystä,
katkeruutta siitä, että näin kävi taas, että söin tätä asiaa ja muuta, niin silloin saattaa olla kyse tunnesyömisestä. Ja tunnesyöminen on sitä, että syödään tiettyjä tunteisiin tai tunteita yritetään syödä pois, eli se vaikea ajatus, sitä yritetään helpottaa tai peittää sillä syömisellä. Ja se on itse asiassa psykologinen prosessi ja oire jostakin. Siinä ei missään tapauksessa ole kyse huonosta itsekurista tai mielen heikkoudesta, että mä en vaan pysty hallitsemaan syömistäni. Ja sen aina taustalla on se, että siinä on se joku reaktio, mun oma tunne johonkin muuhun aiheeseen liittyy, aiheuttaa sen, että mulle tulee tarve mennä. Se voi olla ihan tuolta jostain lapsuudesta asti perytty tapa toimia tai selviytymiskeino ollut omalle mielelle. Siinä ei oikeastaan itse asiassa juuri kyse siitä ruuasta eikä syömisestä, vaan niistä tunteista. Mutta me helpotetaan niitä vaikeita tunteita syömällä, jolloin sitten taas se aiheuttaa sen, että moni ajattelee, että tästä en voi päästä eroon tai tämä määrittelee mua syöjänä epäonnistuneeksi, vaikka itse asiassa kyse on siitä, että mielen haasteiden kanssa tehdään töitä. Tässä on tämmöinen tunnesyömisen kierre, eli tavallaan, niin kuin tuossa äsken puhuttiin, eli se vaikea tunnetila vaivaa, se laukaisee sen syömisen. Se syöminen on opettanut meille, että se helpottaa hetkeksi sitä tunnetta, me syödään se tunne pois, meillä on muuta tekemistä siinä hetkessä. Me saadaan hetkellinen mielihyvä, joka peittää sitä vaikeaa tunnetta, kun syöminen loppuu, niin voi olla, että taas se vaikea tunnetila palaa, ja silloin pyöritään tässä kierteessä. Ja jos tunnistaa itsessänsä tällaisia hyvin vahvoja tunnesyömisen oireita, niin siihen kannattaa hakea apua. Ja tosiaan Katariina Meskanen, psykologi, antoi, meillä on tulossa Sydänlehdessä uudessa hänen haastattelunsa, ja on pian tuolla sydän.fi:ssäkin luettavissa ihan muutaman päivän sisään hänen haastattelunsa, niin mitkä on semmoiset niin kuin kolme ensimmäistä askelta. Ja siinä ensimmäisenä on tämä lopeta laihduttaminen tai laihdutteleminen, niin kuin on tässä jo aikaisemminkin todettu, mutta erityisesti se voi tuntua todella pelottavalta, koska se tunnesyöminen on saattanut aiheuttaa tällaista esimerkiksi ahmimistyyppistä oireilua ja paino on saattanut nousta ja sitä on yritetty hallita sillä laihduttamisella. Mutta se laihduttamisen lopettaminen on itse asiassa mahdollistaa sen, että voi sitten lähteä työskentelemään siellä mielen tasolla, eikä enää yritä hallita sitä tunnesyömistä sen laihduttamisen kautta. Ja sitten se semmoinen tavallaan, mitä voi tehdä heti asialle, on se, että voi harjoitella sitä säännöllistä syömistä ja sitä, että syö riittävästi. Ehkä se myös niitä mielitekoja ja sitä kautta sitten tavallaan sitä tilannetta helpottaa. Eli säännöllinen syöminen, koska siinä on kuitenkin sitten se oirekuva purkautuu syömiseen, niin sitä syömistäkin joudutaan harjoittelemaan siinä vaiheessa. Ja sitten se, että oikeasti pitää tutustua niihin omiin tunteisiin, ja jos niitä on vaikea käsitellä itse, niin siihen kannattaa ehdottomasti hakea ammattilaisen apua. Mutta että jos niitä tunteita siellä taustalla ei käsittele, ja on kyse nimenomaan tunnesyömisestä siinä mielessä, että se aiheuttaa tosiaan ahdistusta ja syyllisyyttä ja pettymystä ja näitä negatiivisia tunteita siinä mukana, niin silloin on sitten se ongelma ei ehkä poistu vaan pelkästään sillä laihduttamalla tai painonhallinnalla tai säännöllisellä syömisellä, että siellä pitää tehdä sitä mielen työpöydällä työskentelyä. Joo, nyt päästään sitten näitä syömisen keinoja käsittelemään ja kuinka ollakaan tämä säännöllisyys toistuu aika monessa asiassa siinä mielessä, se on niin kuin ratkaisukin moneen ongelmaan syömisessä, muun muassa tähän ahmintatyyppiseen tai näihin makean mielitekoihin ja vastaavaan. Mutta se, että säännöllinen syöminen, se on painohallinnan perusta ja monet, jotka tekee ohjaustyötä, sanoo, että se on oikeastaan aika monella painohallinnan näkökulmasta haasteena. Sen, kun sitä lähtee korjaamaan, niin se korjaa samalla aika montaa asiaa. Ja mäkin uskon vahvasti tähän. Eli jos syödään säännöllisesti, niin me saadaan enemmän, moni sanoo, että saadaan myös vireyttäkin ja jaksetaan paremmin silloin, kun elimistö saa tarvitsemaansa energiaa, ravintoaineita säännöllisin väliajoin, niin silloin jaksaa myös paremmin. Saadaan riittävästi ja sopivasti energiaa ja ravintoaineita, mutta myös se, että aineenvaihdunta pysyy käynnissä. Eli keho ei luule sitä, että nyt kohta uhkaa nälänhätä,
ei saa ruokaa kohta, vaan pitää koko ajan pitää nälän tunnetta yllä, vaan se, että se oppii siihen, että saa säännöllisesti ruokaa. Mutta tässä on tämmöinen 5 aterian päivämalli, mutta näitäkin voi olla monenlaisia, jokaisen omaan arkeen sopiva. Ehkä tämmöinen perinteinen, että siellä on 2 tämmöistä lämmintä ateriaa, aamupala, välipala ja iltapala. Mutta se, että mikä se jokaiselle on se sopiva, niin se on ihan hyvä miettiä. Mutta tämä on vaan yksi semmoinen ajatus siitä, että syödään kunnon aterioita riittävästi ja syödään sitä sitten suurin piirtein noin 2-4-5 tunnin välein, mikä se itselle sopiikaan. Ja väittäisin, että jos ylipainoa on, niin silloin saattaa olla, että siellä omassa ruokarytmissä voisi olla vähän tarkasteltavaa ja katseltavaa. Mutta tosiaan se, että suositus on, että tuohon puoleen päivään tarkoittaa se sitä, että kun ollaan puolet hereilläoloajasta, niin siihen mennessä olisi hyvä syödä myös puolet päivän aterioista. Eli puhutaan tämmöistä aamupäiväpainotteisuudesta tässä syömisessä. Ja olisi hyvä syödä ihan tämmöinen kunnon aamupala sen yöllisen paaston jälkeen, jotta keho pääsisi tavallaan käyntiin siinä aineenvaihdunnassa. Sitten ihan reilu kunnon lounas. Ei pelkästään ihan salattia, vaan ihan kunnon monipuolinen lounasateria. Sitten siellä voi olla välipala, jos sen tuntee tarvitsevansa, ja sitten tämmöinen ilta-ateria, olkoon se sitten lämmin tai kylmä. Ja sitten vielä iltapala siellä ennen nukkumaan menoa, jotta sitten voi rauhassa sitten unta nauttia. Ja tämähän ei ole mikään tämmöinen kellontarkka, vaan jokainen tosiaan löytää sen oman rytmin, mikä itselle sopii. Ja on sitten päivä, jolloin syö vähän eri lailla. On ehkä silloin 1 lämpimän aterian taktiikka tai sitten 2 lämpimän aterian taktiikka. Mutta tiedetään, että mitä tavallaan niin kuin, säännöllisempi se ateriarytmi on niin kuin päivien mittaan, vuoden aikojen mittaan, viikon päivien mittaan, niin sitä helpompaa on syömisen hallinta ja sitä helpompaa on myös painonhallinta. Seuraava semmoinen hyvä vinkki tai pohdittava on tämä nälkä- ja kylläisyysmittari. Eli tarkoitus ei ole sitä nälkää nähdä ja pelata sen kanssa, että yrittää olla nälässä, jotta paino putoaa. Vaan ollaan tässäkin tämmöisellä jana-ajattelulla ja ollaan tuolla keskivälissä. Tuolla vasemmalla on kova nälkä ja oikeassa reunassa on se, että selvästi on syönyt liikaa, ollaan tuolla ähkyn puolella. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin todettiinkin, että jos tuota nälkää pitää yllä, niin aika usein sitten käykin niin, että päädytäänkin tuonne oikealle puolelle, eli syödään sitten liikaa ja yli tarpeen. Mitä enemmän tuolla keskellä pyöritään, niin sitä helpommin on tavallaan myös pitää se syömisen hallinta maltillisena ja tuntuu, että se syöminen ei hallitse myöskään sitä muuta elämää. Eli periaatteessa kun tuntee sen nälän, niin syö silloin ja syö sen verran riittävästi, että sillä pärjää ainakin muutaman tunnin. Joku on sanonut, että jos silloin on syönyt riittävästi, että jos pystyy niin kuin lähtemään pienelle kävelylenkille ilman, että tuntuu mahassa pahalta, ei ole syönyt liikaa. Ja sitten se, että nälkää ei kannata päästää liian suureksi. Tämä oikeastaan löytyy vain jokaiselle ihan kokeilemalla, minkälaiset on ne ateriamäärät ja se ateriarytmi. Ja nälän ja kylläisyyden tunnistamista heikentää, että jos napostellaan jatkuvasti, niin silloinhan nälkä ei ehdi tulla. Siinä mielessä tämä säännöllinen kunnollinen ateriat on hyvä ratkaisu syömisen hallinnassa. Ja sitten jos lähdetään sen jatkuvan kontrolloinnin näkökulmalle, että koko ajan mietitään niitä kaloreita tai ruokamääriä, niin silloin se saattaa heiltää myös nälän ja kylläisyyden tunnistamista. Jos laidutaan tiukasti, niin silloin tosiaan nälkähormonit pääsee sieltä palloilleen enemmän. Ja sitten on tämmöistä tiedostamatonta syömistä, että jos me luetaan lehteä samalla, kun syödään, katsotaan telkkaria tai tehdään, puuhataan jotakin muuta, niin tavallaan sekin jo häiritsee sitä kylläisyyden tunnistamista ja havaitsemista. Ja muun tekemisen ohella moni sanoikin tai on huomannut, että ajatellut, että enhän mä syö oikeastaan paljon mitään, mutta sitten kaveri onkin huomannut, joka vaikka elinkumppani siitä vierestä, että itse asiassa sähän syöt koko ajan, sulla on koko ajan jotain pientä menossa ja naposteltavaa. Tavallaan hyvin tällä voi sanoa, että huijataan itseämme siinä, että olenko syönyt vai en. Tietenkin ihan stressaantuminen saattaa vaikuttaa myös näihin nälkä- ja kylläisyyssignaaleihin. Mutta sitten kun aika moni kuitenkin pohtii sitä, että miten sen kylläisyyden tunteen saisi, niin tässä on tutkimuksissa selkeästi tuotu esille näitä, että mitkä vaikuttaa siihen kylläisyyden tunteeseen. Ja riittävä proteiinisaanti ruokavaliossa on yksi semmoinen näistä energiaravintoaineista, esimerkiksi hiilareista ja rasvoista niihin verrattuna, niin proteiini on se paras, joka tuo sitä kylläisyyden tunnetta. Kuitu, yleensä kuitupitoinen ruoka sisältää paljon vettä samalla ja samalla myös volyymiä tuo sinne mahalaukkuun, mahan täytettä, se auttaa pitämään kylläisyyttä yllä.
samoin vaikuttaa verensokeriin. Kasvisten runsas määrä on yksi sellainen, mikä vaikuttaa kylläisyyteen. Ja sitten tiedetään, että kiinteä pureskeltava ruoka tuo kylläisyyttä paremmin kuin nestemäinen, esimerkiksi juomat. Ja sitten siihen syömiseen keskittyminen ja riittävä annoskoko ja aterille syödään sopivasti siihen omaan tarpeeseen nähden. Käydään näitä vähän tarkemmin tästä läpi vielä. Eli kasvikset. Tästä ei varmaan voi koskaan puhua liikaa, että kasvikset on tärkeä osa meidän terveyttä, mutta ne on tärkeä osa myös painonhallintaa. Ja tuossa tutun kolmion alaosassahan on runsaasti erilaista kasvisvalikoimaa, että jokaiselle löytyy varmasti mieluisia kasviksia. Tähän lasketaan kaikki juurekset, vihannekset, sienet, valkokasvit, marjat ja hedelmät. Ja näitä runsaasti vielä vaan enemmän ja enemmän voi sinne omaan ruokavalioon lisätä. Ja sitten puhutaan tästä matalasta energiatiheydestä, eli kasvikset on tämmöisiä vähän energiaa sisältäviä, mutta runsaasti volyymiä mahalaukkuun tuova, eli tuo sitä kylläisyyttä. Joka aterialle voi syödä kasviksia. Voisi melkein ajatella, että jokaisen aterian voi aloittaa sillä, että mitä hän kasvista söisin tällä aterialla, mistä lähtisin liikkeelle. Ja se on ihan sama, onko ne kypsennettyjä raasteita, salaatteja, höyrytettyjä vai miten, kunhan niitä syö siinä muodossa, kun haluaa. Ja myös pakastekasvit kannattaa muistaa. Ja niille, jotka on kiinnostunut kasvisten hyödyntämisestä yhä enemmän ruokavaliossa, niin meiltä löytyy sieltä YouTubesta tähän aiheeseen liittyvä verkkoluento. Se kannattaa käydä katsomassa. No, lautasmalli, tuttu ja turvallinen. He voisivat sanoa, että se on niin kuin ärsyttävän kätevä malli siihen, että miten voi kasviksia lisätä omaan ruokavalioonsa, mutta samalla myös siitä, että miten se annoskoko pysyy semmoisena sopivana, kohtuullisena, tuo sitä kylläisyyttä, vie nälkää pois. Sen avulla saadaan niitä kasviksia, saadaan proteiinia, saadaan riittävästi hiilihydraattia liikkumista varten. Ja ideahan on se, että puolet lautasesta on kasviksia, neljännes on sitä hiilihydraatin lähdettä ja neljännes sitten sitä proteiinin lähdettä, plus sitten vielä rasvaton juoma, täysjyvä leipä, pehmeällä rasvalla siveltynä ja sitten jälkkäriksi marjoja esimerkiksi tai hedelmiä. Tämä voi sanoa, että tämä on niin kuin melkein niin yksinkertainen asia, että ei melkein usko, että voiko se toimia, mutta moni kertoo, että tämän avulla on saanut oman syömisensä kohtuullisemmaksi. Ja sitten jos on henkilö, joka ei tykkää laittaa lämmintä ja kylmää ruokaa samalle lautaselle, niin voi käyttää myös kahden lautasen taktiikkaa. Tai sitten vaikka syödä alkupalaksi tuo salatti ja kasvisosio ja sitten vasta lämmin ruoka sen jälkeen. Keinoja tämän soveltamiseen löytyy monenlaisia. Kannattaa kokeilla. No, samaa kaavaa voi käyttää myös välipalan kokoamisessa. Meiltä aina kysytään, että mikä olisi se hyvä välipala. Niin samalla idealla, mitähän kasvista siihen ottaisin, valikoimaan paljon. Siihen liitettynä vielä täysjyväviljatuotetta, eli löytyy puuroja, tuorepuuroja, leipää, sämpylää, muroja ynnä muuta. Ja sitten vielä jotain proteiinia, se voi olla jotain eläinproteiinilähde tai sitten kasviproteiinia, esimerkiksi papua tai tofua tai soijaa tai vastaava, mikä onkaan itselle se mieluisa tapa. Tämä sopii myös sinne aamupalalle, tämä kaava. Tämä sopii myös sinne täysipainoiselle iltapalalle. Ja joskus sitten voi riittää, että syö vähän kevyemmänkin välipalaa, mutta erityisesti sinne aamupalalle ja iltapalalle tämä on tosi näppärä malli. No, sitten sitä proteiinista vielä. Monet vannoo sen nimeen ja ajatellaan monesti, että se proteiini on se kaiken A ja O. On ehkä hyvä muistaa se, että myös ylimääräinen proteiini kertyy rasvakudokseen, jos sitä energiaa saa kokonaisuudessaan liikaa. Eli se proteiini ei suoraan mene sinne lihakseen, mutta jos on liikaa energiaa missä muodossa tahansa, niin se kertyy rasvakudokseen varastona. Mutta proteiinista tiedetään, että se pitää tosiaan yllä sitä kylläisyyden tunnetta parhaiten näistä energiaravintoaineista ja ehkä sen nälän tunteita sitä kautta. Ja se on tärkeä erityisesti meidän lihaskudoksen säilyttämisen kannalta. Se vähentää lihaskatoa ja erityisesti ikääntyneille se on tärkeää. Ja jopa säästää luustoa, kun kalsiumia on riittävästi myös ruokavaliossa. Ja mikä tämmöinen hyvä nyrkkisääntö tähän proteiinin käyttöön, niin joka aterialla, erityisesti niillä pääaterioilla, olisi hyvä olla proteiinipitoista ruokaa. Ja se voi olla taas sitten omien mieltymysten mukaan kasviproteiinivalmisteita, kalaa, lihaa, kananmunaa, maitovalmisteita, palkokasveja sellaisenaan. Ja semmoinen kämmenen kokoinen annos esimerkiksi sillä aterialla olisi vaikka hyvä ohjenuora siihen riittävän proteiinin saantiin. Kuitu. Sitä ei kans varmaankaan kaikilta aina ruokavaliostaan löydy riittävästi. Se vähentää verensokerin vaihteluita. Aika usein, kun meillä verensokeri nousee nopeasti, jos syödään esimerkiksi tämmöisiä sokeripitoisia tai vähän kuituisia ruokia, niin se myös sitten laskee nopeasti. Ja tämä sitten saa taas aikaa meillä elimistössä sen, että nyt olisi tarvetta syödä, herää se nälän tunne.
Ja toisaalta kuitu antaa myös sitä kylläisyyttä, mikä äsken tulikin jo esille, ja erityisesti kuitupitoiset ruuat, siis kaikki leseet, kaikki täysjyväviljavalmisteet ja muut on hyviä kuidun lähteitä. Ja tuossa onkin esimerkkinä, miten eli leipää, puuroa, muroja, mysliä täysjyväisinä. Palkokasveja voi käyttää pääaterioilla, esimerkiksi osan lihasta voi korvata palkokasveilla. Sitä kautta tulee sitä proteiinia, mutta tulee myös kuitua. Voi käyttää erilaisia tahnoja leivän päällä, esimerkiksi leikkeleiden tai juuston tilalla. Ja se, että joka aterialla kasviksia. Mistä kasviksesta aloittaisin tämän aterian? Ja esimerkiksi pähkinöitä, rouheita, siemeitä, lisukkeina, niin näiden kautta sitten kuitua kertyy kivasti lisää. No sitten päästään siihen juomiin. Niin kuin äsken totesinkin, niin juomista saa vähemmän kylläisyyttä kuin kiinteästä ruuasta. Sen takia näiden juomien energiapitoisuus on keskeistä, kun painonhallintaa lähtee miettimään. Ja toisaalta juomien suhteen saattaa käydä niinkin, että sitten korvaa sitä ateriaa esimerkiksi juomalla limukkaa tai vastaavaa jotakin, että se kylläisyyden tunne säilyy tai nälän tunne häviää, jolloin ei tule sitten taas keholle riittävästi energiaa ja ravintoaineita. Mutta miten sitten? Jalojuomaksi vettä tai muita energiattomia juomia. Ja tässä mielessä hampaat on tärkeä muistaa myös, että juomiakin kannattaa nauttia ruokailujen yhteydessä, ei pitkin päivää, silloin jos niissä on jotain makuaineita tai happoja. Ruokajuomia ylipäätäänkin kohtuudella. Ei tarvitse juoda litrakaupallakaan maitoakin kohtuudella. Mielellään kuitenkin rasvattomia ja vähärasvaisia vaihtoehtoja, sokerittomia vaihtoehtoja. Sitten nämä smoothiet on ollut viime aikoina ehkä semmoinen in-aihe, tai oli jo vuosia in-aihe, ja aika usein mielikuva niistä on, että ne on tämmöisiä terveystuotteita, mutta näissäkin voisi sanoa, että raaka-aineet ratkaisee. Että jos siellä on paljon esimerkiksi rasvasta jogurttia tai kookoskermaa tai kookosmaitoa pohjana ja runsaasti esimerkiksi erilaisia pähkinöitä tai muita rasvalähteitä, niin silloin ne on aika paljon energiaa sisältäviä, joten kannattaa ehkä suosia mieluummin tämmöisiä vähäenergisempiä smoothieita, jos smoothieita käyttää. Joskus ne on myös ihan hyviä aterian korvikkeita, kun mennään tuolla omissa menoissa ja harrastuksissa, mutta ne ei ole mitään laihdutustuotteita sinällään. Kahvi ja teehän on ihan energiattomia sellaisena, jolloin kannattaa huomiota kiinnittää erityisesti maidon ja sokerin käyttöön niiden yhteydessä. Sitten ehkä semmoinen varmasti monille tuttu on tämä alkoholi, eli alkoholistakin löytyy runsaasti energiaa. Mulla on tuossa muutama esimerkki just näistä juomien ja alkoholijuomien energiapitoisuuksista. Ihan vaan esimerkkinä, vaikka kaloreista ei yleensä puhuta, mutta on hyvä ehkä tunnistaa sitten niitä varsinkin juomista energialähteitä. Eli tuommoinen litran mehukin saattaa sisältää jo tuommoisen pienen aterian verran energiaa sokerin muodossa. Ja samoin alkoholeista pullollinen punaviini sisältää jo oikeastaan tuommoisen isommankin aterian verran energiaa. Kolme tuommoista pienempää kolmosolut pulloa on sama juttu, että se sisältää myös saman verran energiaa kuin pieni ateria tai ruoka-annos. Ja sitten päästään tähän energiatiheyteen vielä. Vaikka tuossa kaloreita onkin, niin on ehkä enemmän semmoisia suuntaa antavia, hahmotettavia asioita. Eli energiatiheys ratkaisee. Meidän maha ei ymmärrä sitä, että minkä verran energiaa me syödään, vaan ymmärtää sen ruoan määrän ja sen volyymin, mitä sinne mahalaukkuun menee suun kautta. Ja tuossa alhaalla taulukossa näkyy semmoisia, missä energiatiheys on pieni, eli niihin kannattaa satsata. Siellä on ne tutut kasvikset, peruna muun muassa, puuro, jossa on, eli ainekset, jossa on paljon nestettä, oikeastaan on tämmöisiä matalan energiatiheyden ruokia. Ja mitä ylemmäs mennään, niin sitä enemmän siellä on rasvaa tai siellä on esimerkiksi sokeria. Siellä on myös runsaasti proteiinia joissakin. No, öljy on ehkä tuommoinen kaikista energiatihein. Energiatiheys on siis kilokaloreita tai kilojouleja per 100 grammaa tuotetta. Sitä se tarkoittaa. Mutta tämä ei tarkoita sitä, etteikö näitä voisi nauttia, mitä tuolla ylimpänä on. Täytyy vain muistaa, että minkälaisia määriä niitä ehkä sitten omaan ruokavalioon mahduttaa. Ja keskittyy enemmän näihin, jotka on tuolla matalammassa päässä. Mutta sitten iskee välillä sitten se mieliteko ja ahmimishalu ja napostelun tarve, niin minkälaisia vinkkejä ja ideoita siihen on. Mä tuon tässä ensin esille näitä tämmöisiä tietoisen syömisen näkökulmia, eli onko tarve vai onko halu syödä. Kun tulee se mieliteko tai iskee nälkä, niin voi miettiä sitä, että mitä tämä nyt kertoo tämä viesti mulle. Tämä tietoisen syömisen näkökulma tuo esille tämmöinen 7 eri nälän laji, ja siellä on silmän nälkä, mikä on kaikille varmaan tuttu, eli kun me nähdään ruokaa, se herättää
halun syödä. Samoin nenän tai suun nälkä tekee mieli jotakin suuhun laittaa. Meillä on vatsan nälkä, joka on selvästi se tyhjyyden tunne, ja solujen nälkä, joka tuntuu jo ihan fysiologisesti, että on väsynyt ja uupumusta ja päänsärkyä. Mutta sitten on myös mielen nälkä, näitä ajatuksia, sääntöjä, ohjeita, ja sitten on vielä sydämen nälkä, johon liittyy sitten tämä, mistä puhuttiin tämän tunnesyömisen yhteydessä. Eli vähän yksinäisyyteen syödään tai ikävystymiseen, tai halutaan lohtua ja huolenpitoa. Ja nämä on hyvä sitten tunnistaa, että onko nyt kyseessä todellakin tarve vai onko halu syödä ja tunnistaa se, että mikä nälkä on kyseessä, mikä halu on herännyt tässä syömisen yhteydessä. Ja puhutaan, että vatsa ja solujen nälkä on oikeastaan ne varsinaiset tarpeet syödä, eli meidän keho tarvitsee ruokaa ja energiaa. Ja me on tässä erässä ryhmässä keksitty tämmöisiä erilaisia keinoja siihen, että mitä kun mieliteko iskee tai makeanhimo iskee, niin mitä sitten voitaisiin tehdä. Ja oikeastaan se lähtee kaikki sieltä ehkäisystä. Tässä on näitä monia asioita jo käyty läpi. Riittävä uni ja lepo, säännöllinen riittävä syöminen, kunnon ruokaa. Mutta siis ruokasisustus tarkoittaa sitä, että mitä on näkyvillä, miten se silmänälkä herää sieltä. Eli esillä kannattaa pitää nimenomaan semmoisia kasviksia, hedelmiä, mitä on helppo syödä ja mitkä on niitä energiaa vähemmän sisältäviä. Ja sitten miettiä se, kuinka paljon hankkii sitten tämmöisiä, niin kuin voisi sanoa, herkkuja, joita ei halua ihan joka päivä syödä niin paljon, niin kuinka paljon niitä sitten löytyy ja on saatavilla kaapista. Ja moni sanoo, että suunnitelmallisuus auttaa tässäkin, tekee kauppaan lähtiessä sitten ostoslistaa, menee sinnekin vain kylläisenä kauppaan ruokaostoksille. Ja sitten jos hankkii jotain hyvää, niin voi ihan hyvin ostaa vaikka vähän pienempiä paketteja, vaikka sen kilohinta esimerkiksi onkin vähän suurempi, mutta tokihan se absoluuttinen hinta sitten jää pienemmäksi ja pakkauskoko on pienempi. Sitten saa kuitenkin hyvän maun ja hyvän mielen siitä herkkuannoksesta. Ja sitten kun jos se iskee näistä ehkäisymenetelmistä huolimatta, niin hyvä kysyä aina välillä tosiaan, että mikä, onko tarve vai onko halu, mitä se viestii se nälän tunne tai mieliteon tunne, erottaa sitten se oikea nälkä halusta syödä. Ja sitten mietit, mitä muuta voisin sen syömisen tilalle, mikä muu tuo mielihyvää, vie ajatukset siitä pois ja antaa puuhaa ja tekemistä sitten itselle. Tähän tietoiseen syömiseen palaan vielä. Yksi semmoinen keino, miten tietoista syömistä voi miettiä, on se, että keskittyy siihen syömiseen ja hyödyntää kaikkia aisteja. Se voi olla sitä, että rauhoitutaan ihan siihen ruokapöydän ääreen, istutaan rauhassa siihen ja haistellaan, katsellaan, maistellaan sitä ruokaa rauhassa, pureskellaan kunnolla jokainen suupala ja makustellaan, kuinka hyvää se ruoka on. Ja tässäkin löytyy semmoinen yksi harjoitus, joka on semmoinen niin sanottu rusinaharjoitus. Eli sitä rusinaa ihmetellään, katsellaan ja tunnustellaan ja pikkuhiljaa maistellaan kielen päälle ja mitä se herättää siellä suussa. Ja sitten purastaa ja maistellaan sitä yhtä palaa. Moni on kehunut sitä, että on löytänyt tavallaan sen makunautinnon jo sillä tavalla ja sen rauhoittamisen siihen syömisen ääreen. Tässä oli oikeastaan näitä ruoka- ja syömisen keinoja. Ehkä sieltä kannattaa nostaa tärkeimpänä tämä joustava ja rento suhde syömiseen. Riittävät kunnon ateriat, säännöllisyys, kasviksia runsaasti ja lautasmalli, mutta sitten myös nämä kuituproteiini ja juomat on hyvä muistaa. Näitä voi miettiä sieltä omasta syömisestään, mikä tuntuu sopivalta. Ja semmoinen käytännön vinkki vielä sydänmerkki.fi-sivulta löytyy tosiaan ruokaohjeita, jotka on todellakin mietitty ihan vartavasten, että ne on terveyttä edistäviä, sydänterveyttä edistäviä, sopii kaikille lapsiperheistä ikääntyneisiin ja ne on helppoja, näppäriä toteuttaa. Kannattaa käydä kokeilemassa etsimässä sieltä niitä omia suosikkeja. Mutta sitten jos haluaa sitä muutosta tehdä siihen ruokavalioon, niin miten sitten edetään? No se tehdään niin, että vaikka me tiedettiin, että meillä saattaa pikkasen yli tunti mennä, kun meillä on niin paljon tätä painavaa asiaa tässä ja siellä on ihana vilkaista keskusteluakin siellä chatissa käynnissä ja vastataan kyllä lopuksi vielä kysymyksiin, vaikka hetken aikaa vielä jatketaankin tässä. Mutta sitten jos on herännyt se halu siihen esimerkiksi syömistottumusten muuttamiseen tai painonhallinnassa, se voi olla yhtä hyvin vaikka vaan niiden unen parantaminen tavoitteena tai jonkun muun asian, niin miten niitä muutoksia kohti sitten kannattaa lähteä etenemään? Me puhuttiin jo niistä myönteisistä muutoksista ja niiden linjaa jatketaan, eli aloita vahvistamalla hyvää.
erityisesti tässä painonhallintatematiikassa on usein läsnä se, että me yritetään ratkoa asioita rajoittamalla, kontrolloimalla, vähentämällä jotakin. Ja jos me keskitytäänkin niihin asioihin, joista me tykätään, joita me tehdään hyvin, jotka on jo hyvin, ja lisätään niitä meidän arkeen, niin ne itse asiassa, kun me kiinnitetään niihin huomiota, niin se kasvaa se hyvä. Ja syntyy enemmän semmoinen hyvän kierre. Me löydetään niitä onnistumisia siitä meidän ihan jokaisesta arkipäivästä ja koetaan mielihyvää. Me tarvitaan mielihyvää, on semmoinen supervoima, jolla me toimitaan ja sen mielihyvän niin kuin, me kannattaa valjastaa se myös näiden meidän tottumusten muuttamisen taakse. Siitä hetken päästä vielä lisää. Mutta ihan jokaisella on omissa elintavoissa hyviä asioita ja varsinkin syömisessäänkin. Se voi olla säännöllinen syöminen, se voi olla se, että mä käytän paljon kasviksia, mä tykkään marjastaa, mulla on paljon pakastin täynnä niitä, mä oon erinomainen ruoanlaittaja, tai sitten, että mä olen arkiliikkujana aivan niin kuin, joka paikkaa mennään polkupyörällä ja kävellen, tai mulla on ihania liikuntaharrastuksia, joista mä nautin, tai voihan olla, että nukkuminen ei ole sulle haaste, vaan sä oot niin kuin äärettömän hyvä nukahtamaan ja nukkumaan, nukut joka yö tosi hyvin, eli meillä on jotain hyvää kaikilla. Ja niihin keskittyminen antaa meille mahdollisuuden siihen muutokseen. Mä aina sanon, että myös hyvän lisääminen on muutos. Eli muutoksen ei tarvitse aina lähteä sieltä ongelmista. No, niin kuin Tuija tuossa jo sanoi, että me ei tarjota leikkaa ja liimaa, että ota tämmöinen ruokavalio tai tällainen dietti, niin tämä homma on hallinnassa, vaan se lähtee siitä, että havainnoidaan niitä omia tottumuksia. Tunnistetaan ehkä se joku yksittäinen tapa, otetaan joku pieni asia, jota me halutaan muuttaa. Tämä menee myös aika silleen pienet askeleet edellä. Ja tehdään suunnitelma, miten sitä lähden toteuttamaan, mikä on mahdollista. Sen pitää olla itselle tärkeä. Se yleensä auttaa meitä motivoitumaan siinä. Just se, että se on myönteinen, konkreettinen, mitä teen, missä teen, milloin teen, miten teen. Esimerkiksi käymällä töissä, niin joka arkipäivä töissä syön välipalan iltapäivän kahvitauolla. Se on hyvin konkreettinen ajatus siitä, joka voi tähdätä esimerkiksi siihen säännöllisempään syömiseen. Eli se taustalla voi olla tämmöinen isompikin tavoite, säännöllinen syöminen, mutta se on pilkottu konkreettiseksi siihen, että minä otan aina eväät mukaan, jotta mulla on se välipala siellä mukana. Ja se, että se on mahdollista toteuttaa, se tuntuu niin hyvältä, että mä voin elää tämän asian kanssa vaikka 5 vuotta loppuelämän huomiseen. Ja sitten mä aina sanon, että hyvä muutos on myös sellainen, että sen voi toteuttaa riippumatta siitä, onnistuiko se eilen. Eli se on aina toistettavissa. Se on niin pieni ja konkreettinen arjen hyvinvointiteko. Se ei riipu siitä, että onko tehnyt 10 kyykkyä eilen, että voi jaksaako tänään tehdä 15 kyykkyä. Vaan se on joku niin konkreettinen, että sen välipalan, jos se eilen unohtui, niin sen voi tänään ottaa mukaan. Jos se tänään unohtuu, niin mä voin huomenna ottaa sen välipalan töihin mukaan. Eli haetaan niin pieniä muutoksia, jotka on oikeasti mahdollista joka päivä tehdä. Ja siitä sitten harjoittelemalla kokeilun kautta huomaa, mikä toimii itselle, mistä mä tykkään, toiko se hyvää mun elämään, oliko se tarpeeksi helppo vai oliko siihen tehnyt vielä jonkun monimutkaisen systeemin, mitä piti tehdä ja sen takia se jäikin tekemättä. Sitä voi vähän niin kuin itse oman mielestänsä haastaa sitä ajattelua ja arvioida, että toimiko tämä ja miksi ei toiminut, muutanko jotain, teikö siitä helpomman, paremmin lähestyttävän. Ja tällä mä oikeastaan haen sitä, että rutiinia ajatellaan usein aika tylsänä sanana, mutta itse asiassa me toteutetaan monia meidän asioita arjessa niin kuin rutiininomaisesti. Ja se on myöskin hyvä asia, koska muuten meillä menisi koko ajan kaikki ajatuskapasiteetti siihen, että otan lasin, nostan sen, vaan että meille tulee ajatus, että mulla on jano ja mä teen sen, juon lasista vettä. Niin me pyritään siihen, että nämä hyvinvointirutiinit tulisi niin kuin automatisoiduksi sinne meidän arkeen. Mä en edään, vaikkapa se välipala esimerkki, niin mä en enää vaikka vuoden päästä edes ajattele, että mä otan aina sen eväspaketin mukaan sinne töihin ja syön sen välipalan siellä tauolla, kun siitä on tullut mulle tapa, rutiini, jota toistan joka päivä. Mutta miten niistä sitten oikeasti saa onnistumaan sen rutiinin muuttamisen, koska sitten rutiineissa on se, että jos meillä on joku tapa, jota me ei olla oikeastaan, ja me haluttaisiin sitä eroon tai muuttaa sitä, niin sitä ylläpitää aika usein se mielihyvä. Me saadaan sitten joku nopea mielihyvä.
ajatellaan vaikka, että tässä tuli tunnesyömisessä se esimerkki, mutta joku, että kännykkä on hyvä esimerkki. Mulla on vähän tylsää, mä otan puhelimen ja kun mä avaan sen, niin se tarjoaa mulle jonkinlaista viihdykettä nopeasti. Eli sieltä tulee se mielihyvän lähde siihen hetkeen. Ja sitä me halutaan näissä rutiineissa, hyvinvointirutiineissa myöskin niin kuin suosia. Me uskalletaan innostua ja me uskalletaan innostua niin pienestä, että se tuntuu naurettavalta. Se voi olla niin pieni, että se, että mä pistän lapun mun puhelimeen, vaikka sen, siihen muistilapun joka ilta ensin, että otan ne eväät mukaan. Joku niin, että se tuntuu ihan naurettavalta, että eihän nyt aikuisen tarvitse tällaista niin kuin harjoitella. Mutta se voi auttaa siihen. Jos se naurattaa, niin se on todennäköisesti riittävän sopivan kokoinen niin kuin ensiaskel. Ja sitten sitä pitää tehdä helppoa. Ostaa valmiiksi kotiin vaikka niitä juttuja tai käydä aina siinä kaupassa, joka on työmatkalla tai jotain muuta vastaavaa. Ja sen pitää olla houkutteleva, sen pitää tuoda jotain iloa, myönteisyyttä siihen hommaan, syödä joku hyvä välipala, ettei se ole vaan semmoinen, että täällä nyt, jos sen tykkää näkkileivästä, näkkileipä on hyvä, josta tykkää, mutta jos syö vaan näkkileipää siksi, että mulla ei ole muuta, niin osta jotain kivempaa välipalaa sinne töihin. Eli sen pitää tuottaa sitä mielihyvää heti. Tämä painonhallinta on niin kuin maratonimatka, tai elintapamuutos yleensäkin on maratonimatka, mutta niistä arjen teoista me tarvitaan ne pikavoitot. Koska muuten, jos se tavoite on aina siellä vasta, kun on oppinut jonkun asian täydellisesti, niin se voi tuntua vaativalta. Eli jokaisesta kerrasta, kun on onnistunut syömään onnistuneesti tai kauppakäynnillä on katsoa ostoksia, tulipas ostettua tosi hyviä ruokia ja näistä tulee hyvä mieli, niin siitä kannattaa niin kuin kokea sitä mielihyvää itselleen. Ja sitten se lempeä toisto, niin kuin tuossa aikaisemminkin tuli, että mikään ei kaadu yhteen kertaan. Me syödään ihan valtavan usein, jos ajatellaan tätä syömistä, me syödään ehkä se 5 kertaa päivässä, voi olla, että syödään jopa 6 kertaa päivässä, joku se on 4 kertaa päivässä, tekee viikossa jo niin kuin noin 30 jommalla kummalla puolella olevia määriä ruokailukertoja, että näitä harjoittelun mahdollisuuksia on. Mikään ei kaadu siihen, että tämä kerta ei onnistunut tai tänään en onnistunut, vaan huomenna on uusi päivä yrittää uudestaan. Lisää näistä elintavoista, joissa on myös mukana sitten niitä muihinkin aiheisiin liittyviä kuin tähän syömiseen. Tämä luento keskittyy erityisesti tähän syömisen hallintaan ja rentoon joustavan ruokasuhteen löytämiseen. Niin tuota sydän.fi-painonhallinta-sivustolla on paljon erilaisia artikkeleita, joita kannattaa sitten käydä tutustumassa. Nyt voitte kirjoitella sinne, jos jollakin on vielä kysymyksiä. Lyyra onkin vastannut sinne tosi ahkerasti teidän kysymyksiin ja muutaman itsekin on sieltä bongannut. Mennään niihin kohta, mutta voitte vielä laittaa sinne lisäksi, jos jollain on vielä kysymys, mitä ei ole esittänyt. Mä luulen, että meillä on niin paljon kysymyksiä siellä kerättävänä, että me tehdään niistä sitten tämmöisiä kysymysvastausaihioita tuonne meidän asiantuntija vastaa palstalle, jotta kaikki muutkin pääsevät, jotka eivät ole tässä mukana olleet, niin tutkimaan sitten näitä vastauksia. Kiitos vaan tosi paljon hyvistä kysymyksistä. Jatketaan niistä sitten siellä sydän.fi:ssä. Ja tosiaan, täällä on varmaan sellaisia, jotka ei Sydänliittoa tunne, niin tuolla sydän.fi, mihin me on viitattu monta kertaa, niin on meidän terveyden ja hyvinvoinnin verkkopalvelu. Ja sä löydät meidät myöskin somesta, @sydänliitto, Twitteristä, Instagramista, Facebookista, niin tuu seuraamaan ja sielläkin jaetaan näitä meidän artikkeleita ja vinkkejä. Jos taas esimerkiksi lasten painonhallinta kiinnostaa, niin Sydänliiton neuvokas perhe, niin sieltä löytyy sitten taas tietoa siitä tarkemmin. Me järjestetään näitä verkkoluentoja, ilmaisia maksuttomia verkkoluentoja joka kuukausi. Meidän uutiskirjeen voit tilata, niin pysyt kuulolla. Siellä tulee muitakin vähän aina makupaloja uusista jutuista, mitä on. Ja toki voit liittyä meidän jäseneksi, että oot osana sydänyhteisöä. Ja jos erityisesti tunnet jonkun, jolla on vaikka sydänsairaus eikä ole vielä meidän jäsen, niin suositellaan lämpimästi liittymään, että siinä saa tukea sitten omaan terveyteensä. Me tehdään tällaisia terveyden edistämistekoja sen lisäksi, että sydänsairauksien ja sydänpotilaiden kanssa heidän edunvalvojanaan ja heidän terveyttäänsä ja kuntoutusta. Ja jos tämä tuntui mukavalta tämä luento ja sait tästä paljon, niin voit tukea meidän toimintaa lähettämällä
tekstiviestin tuohon numeroon 16499. Silloin voi lahjoittaa 10 euroa Sydänliitolle tai MobilePaylla. Tai sitten lahjoita.sydän.fi löytyy myöskin mahdollisuus tähän. Ja tämä toimii myöskin niille, jotka katsoo tallennetta, niin tämän päivän jälkeen, eli eivät olleet pelkästään tähän päivään liittyviä. Tässä on sitten oikeastaan noin meidän tommosen toivotus tähän vuoteen, ja toivotaan, että nämä olivat ne ajatukset, joita täältä myöskin osittain jäi sen syömisen keinojen ja mitä voisin kokeilla lisäksi. Eli se armollisen painonhallinnan 6 kultaista ohjetta. Ja näistä löytää sitten vielä lisää tosiaan sieltä sydän.fi painonhallinta. Ehkä tiivistäisin vielä sen verran, kun tuossa chatin keskusteluakin on niin kuin seurannut, niin ei ole minkäänlainen tarve, kun lähtee tälle pysyvän painonhallinnan tai armollisen painonhallinnan tielle, niin ei ole tarve rajoittaa syömistä, ei ole kyse siitä, että ottaa jonkinlaisen uuden dietin tai siellä oli paastoista ja pätkäpaastoista keskustelua ja muuta, että, tai muuta vastaavaa. Eli minkään mittaaminen, minkään tiukkojen rajoitusten noudattaminen, ne keinot, mitä mekin tänään esiteltiin, niin osa niistä varmasti voi sopia sun omaan arkeen, osa voi olla, että ei sovi, eli sen oman testaamisen kautta liikkeelle. Ja näiden mahdollisten laihdutus erilaisten kuurien tai dieettien ja niiden lopettaminen on entistä tärkeämpää, mitä enemmän on esimerkiksi taustaa tämmöiseen jojo laihduttamiseen tai muuhun, niin silloin keskittyä enemmän ennen kaikkea siihen ruokasuhteen kanssa työskentelyyn ja siihen omaan kehon hyväksyntään ja pikkuhiljaa löytämään sieltä sitä säännöllisen syömisen ja sitä kautta mielihyvää. Kiitos, lämmin kiitos, kun olit mukana kuulolla meidän luennolla ja kiitos erinomaisesta keskustelusta. Varmasti oli paljon tuttua asiaa, mutta toivottavasti sait uusia vinkkejä, uutta ajateltavaa, uutta pohdittavaa siihen omaan onnistuneeseen ja pysyvään painonhallintaan. Näillä sanoilla oikeastaan pidä huolta itsestäsi, kuuntele kehoasi ja mieltäsi ja ole armollinen itsellesi. Voidaan lopettaa tämä luento. Kiitos paljon. Hei hei.